Hyvää huomenta kaikille. Se on Niemien videoblogi taas alkaa täältä ja me olemme lähdössä New Yorkiin. Tässä näin ollaan Ilmajoella. Kohta. Noin ja New Yorkiin tosiaan Helsingistä suora lento lennetään. Tänään 2 vähän yli lähtee ja Napsu jäi kotia ja Juuso setä hoitaa sitä siellä sitten. Me tulemme takaisin ensi viikon sunnuntaina ja siihen asti siis olemme New Yorkissa Marriott Hotel Marguisissa. Niin se on Times Squarella ihan siinä. No nähdään sitten Helsingissä. Tässä on minun perheeni jo. Te olette varmaan tavanneet. Kello on nyt 22:12 ja meillä on tässä melkein 2 tuntia aikaa oleskella ja nähdään sitten jossain. Hyvältä näyttää. Saat jo. Okei. Supermarket in the middle of the block. Famous Flatiron Building. Wall Streetin härkä. Ihmiset sitä kuvaa ihan hullaa. Ne käy sitä taputtelemassa sen takia, että niiden sijoittamat osakkeet tuottaisi paremmin voittoa. Captain America. Roger. And fuck you. No niin, näytät Broadway täällä. Street. Eli Broadway Street on tässä näin. Ja sitten me äsken oltiin Eli mennäänkö vähän vielä eteenpäin? nyt avataan vielä yksi. No niin, missä ollaan? Tuolla. No niin. No, missä ollaan? Missä ollaan? Keskuspuisto. Seinäjoki. Seinäjoen keskuspuisto. Eli Central Parkissa ollaan tällä hetkellä. Ja Varmaan harjoitellaan
Täällä on kaunis sää ja käytiin tuossa vähän oluella ja äitille maistui. Ja sitten me käytiin NBA-storessa. Niin, isältä kysyttiin paperit. Ja kuinka montako sä täytätkään tänä vuonna? 23. 45. Käytiin NBA-storessa katsomassa snapbackia, mutta eihän siellä mitään ollut. New Yorkin Central Park on aika kaunis paikka. Tässä olisi 4/4 siitä, että... Ai tässä? No ei oo kuin edes 10%. Tuli video. Niin. Minun ja Annin välit ovat lähentyneet tällä matkalla. Älä! Anni, okei! Anni kamera puuttuu. Anni, älä! Joo, tosiaan. Onneksi saatiin videolle tuommoinen ahu. Niin. Ollaan lähennytty ja ymmärretään toisiaan. Joo. Ja rakastetaan toisia. Se kuulosti. Se vielä päällä. Älä! Auhu! Lopeta! Välit ovat lähentyneet ja... Ootte te kuvannut koko ajan? Joo. Mä oon tosi hyvä. Käytiin tänä aamuna aamupalalla Hard Rock Cafeessa ja en oo nyt paljon kuvannut, mutta Look at that fate. ei näy, se vaan heijastuu. Look at that fate. Niin, käytiin Hard Rock Cafeessa aamupalalla ja ostettiin Juusolle pinssit ja mulle pinssi ja mulle teepaita. Ja täällähän on isänpäivä tänään. Laulakaa mulle. Onnea Ei mitään hautausmaalaulua. paljon on. Joo, Nuuris vetäkää joku. Hamuhuneva, hamuhuneva. Ei, Petteri Punakuona. Petteri Punakuona, älä! Heikka, mitä nyt murhaamia katsoita sä sait osaksesi? Kuinka? Siinä on esimerkki. Se on kaunista. En ole tosiaan kuvannut paljon. Ja täällä on pirusti turisteja ja Manhattanilla ei ole ketään muuta. Oletteko te teitte valituhlet? Ei kun pariskuntakuvan. Parisuhde. Siellä joku doggi sai hepuun. Eilen oltiin kauniissa paikassa. Ja tänään nyt ei oikein vieläkään nämä hommat selvillä, että mitä me aiotaan tänään tehdä. Anni on murkkuiässä ja se näkyy täällä tosi paljon. Joo, niin kuin näkyy. No, nähdään sitten joku päivä taas. Päivän jatko. Ai!
activities you can do at this station. Enjoy your session, and good luck in your search. The name you've given us is in the archives, and there are fewer than 200 passengers matching that name. You can narrow your search results by adding another search parameter, the year the passenger arrived at Ellis Island. Unless you're sure of the exact year this person came to the United States, we recommend creating a range by selecting a start and end date. You're narrowing down your search. Fewer than 50 passenger records match the name with the years you selected. Let's try to get closer by adding another piece of information, ethnicity. The records show that these ethnicities match the name and years of arrival you entered. Some of these terms may seem wrong for your passenger, but please... Apua. Juho. 13. 22-vuotias. Here's the record for the passenger you wish to see. You can view the ship that brought this passenger to the United States, or see the ship's manifest with this passenger's name, attributed by other visitors, or add your own information. Save any of the images you find associated with this passenger in your Ellis Island file, or return to your search results. Bordeuksesta löytyisi 2. No niin, olisi sitten muutakin katsottavana. 2 minuuttia. No silti, ja tuli Bordeuksiin. Sorry. No mieti vähän.